omia lapsiakin. Tai muita uskontokuntia. En mä näe ainakaan itse henkilökohtaisesti järkeä, että miksi meidän pitäisi yhden meidän maamme valtauskonnon agendaa ajaa yhä enemmän kouluissa, päiväkodeissa, Herra Jumala, se on pieniä lapsia. Sä oot Herra Jumala. Siis... Herra Jumala, Herra Jumala. Siis mä oon ehdottomasti eri mieltä. Ehdottomasti eri mieltä. Päiväkodeissa. Voi varmaan leikata sitä. Ei varmaan. Ei leikata. Mä uskon sen. No niin. Päiväkodeissa mun mielestä ei missään tapauksessa saa leikata näitä asioita. Siellä on joulujuhlat, siellä on itsenäisyyspäiväjuhlat, siellä on Kalevalajuhlat. Ja jos se kädet menee ristiin, tai yleensä, jos ne, siellä on paljon tietysti muita uskonnon edustajia, niin he voivat sitten mielessään olla siinä paikan päällä ja tekevät mitä tekevät. Mutta se on täällä länsimaissa niin, ja Suomessa, että kristinusko on vallalla ja ne kädet voi mennä ristiin, että se ei nyt ketään tapa, jos sen tekee. Miksi sitä samaa voisi tehdä kotona nämä perheet, jotka haluaa? Miksi sen pitää olla julkisissa tiloissa, jossa tosiaan, niin kuin säkin sanoit, että on paljon mun uskonnokuntien lapsia, uskonnottomien perheiden lapsia. Mm. Miksi se pitää olla koulussa, päiväkodeissa, miksi se ei voi olla kotona tai siellä kirkkoyhteisössä? Koska se on, voihan se sielläkin olla, mutta mun mielestä se kuuluu suomalaiseen yhteiskuntaan ja meillä on vallalla kuitenkin kristinusko. Niin, että tulee maailmalta muita uskontoja, niin ne ei saa syöstä sitä pois täältä. Että ne poistettaisiin kokonaan ja ei tehtäisi mitään, että ei saa harjoittaa sitä kristinuskoa. Se on meidän valtauskonto. Jos joku haluaa kotonaan tai muualla harrastaa muuta uskontoa, niin voi, mutta se on. Ehdottomasti päiväkodissa pitää olla. Onko siitä vaaraa, Kike, että Suomesta tulee enemmän ja enemmän ateistia? Mun mielestä niin se on ihmisillä on yksilön vapaus, että saa ajatella ihan niin kuin haluaa ja ei voi pakottaa. Sitten mä oon samaa mieltä, mutta siellä on, jos on niin ateisti, sitten siitä ihminen kasvaa, että ei voi niitä käsiä ristiin laittaa eikä uskoa, niin ei se siitä päiväkodista kuitenkaan niin kiinni, kun kasvetaan aikuiseksi, niin silloin jokainen vapaasti valitsee, mitä haluaa harjoittaa. Mutta jos mä toden sanon, niin en ole kyllä mitenkään sitä mieltä, että islamin uskoa, että sitä alettaisiin näin niin kuin, tukea, että se pitäisi olla niin, että ei saisi harrastaa kristinuskoa. Siitähän on paljon puhuttu. Missä on puhuttu paljon, sitä ei saa harrastaa kristinuskoa? No siitä on sanottu, että ei saisi laulaa suvivirsiä eikä muutenkaan joulujuhliakaan pitää oikein päiväkerhoissa sun muissa. Että se loukkaa, että kun ne lapset, jotka on miksi eri uskoisia. Miksi joulujuhlia pitäisi olla uskonnollinen, koska joulu ei ole alun perin uskonnollinen juhla? Kyllä. No, mä kyllä näen niin, että ei sitä nyt tarvitse alleviivata, mutta kyllä siellä saa olla kyllä ne seimät ja kaikki. Mun mielestä se kuuluu. Keskustellaan, mutta ihan yksi provosoiva kysymys. Pitäisikö Turun tuomiokirkko polttaa? Ei. Ja miksi ei? No, se on merkittävä rakennus kulttuurihistoriallisesti, Turun historialle. Johan se komea. Vaikka, että kristinusko on tämmöinen niin kuin kulttuurihistoriallinen arvo kumminkin? Kyllä, tietysti, koska miettii ihan historiaa, miten paljon... Kristinusko oli silloin vielä niin paljon enemmän yhteiskunnallisestikin monta sataa vuotta sitten voimissa ja tietysti se on silloin vaikuttanut silloiseen yhteiskuntaan. Mutta tietysti tähän päivään miettii, niin me ollaan kehitetty muullakin tavalla paljon jo siitä lähtien, että eiköhän olisi aika astua eteenpäin jo. Mutta minä olen muslimi ja Turun kirkko ei polteta. Ei missään. Ei missään nimessä. Eikä myllysiltäjärä jätetä, niin kuin sanoit toisessa ohjelmassa. mutta katsotaan seuraavaksi yhden nuoren ateistin ajatuksia. Miten sinusta tuli vapaa-ajattelija? Minusta tuli vapaa-ajattelija sillä tavalla, että mä rupesin miettimään uskon asioita järjellä. Eli siis mä olin siihen saakka omaa tunne-elämää pyrkinyt järjestelmään, koska mulla on semmoinen melko ankara uskonnollinen tausta. Mä oon vanhollislestariolainen. Niin kuin ihan alkujaan, mutta sitten osittain tämä uskonnollinen ahdistus varmaan vaikutti siihen, että mun piti ruveta järjestämään omaa mielenterveyttä ja sitten siinä sivussa tämä uskonto lähti myös. Että mä rupesin miettimään, että mitä tämä tarkoittaa, että mä uskon Jumalaan. Mä en niin kuin löytänyt sille mitään konkretiaa. Rupesin
aloitin luomiskertomuksesta ihan, että siellä sanottiin, että siellä oli käärme, joka puhui. Mä rupesin miettimään, että mikähän tämmöinen käärme, joka puhuu, että ei semmoisia biologiat ainakaan tunne, että biologia-oppikirjoissa niistä ei mainita mitään, mutta miksi sitten uskonnossa niistä puhutaan, että tässä on jotain ristiriitaa. Ja mä tulin siihen tulokseen, että tämmöisiä ei yksinkertaisesti ole olemassa. Se, että onko Jumala olemassa vai eikö ole, niin onko se sulle enää mikään ongelma? Se ei ole siinä mielessä ongelma, että mä oon täysin vakuuttunut siitä, että Jumala ei kerta kaikkiaan voi olla olemassa, koska se on silleen loogisesti ristiriitainen tämmöinen käsite, rypäs, mitä kristinuskossa opetetaan. Eli jos joku on kaikkivaltias, niin se ei käytännössä voi toteuttaa tämmöinen kaikkivaltius, koska kaikkivaltias ei voi rajoittaa omaa toimintaansa, koska se silloin menettäisi kaikkivaltiutensa. Ja sitten toisaalta tämä Jumala on tämmöinen olento, joka ei, niin kuin, vaikka se periaatteessa on olevinaan persoona, niin siltä puuttuu tämmöiselle normaalille ihmiselle ominaiset piirteet. Eli sillä ei ole aineenvaihduntaa, se ei käy vessassa, sillä ei ole mitään konkretiaa. Se on vaan tämmöinen niin kuin tarinaperinnettä. Todennäköisesti et joudu tätä asiaa enää todistelemaan itsellesi, mutta joudutko todistelemaan toisille ympärillä oleville ihmisille, että Jumala ei ole olemassa? No kyllä siitä välillä tulee keskustelua joidenkin uskovaisten kanssa. Sitten jotkut sanoo, että ne on täysin vakuutuneita siitä, että Jumala on olemassa. Ja mä en sitten oikeastaan tiedä, että mitä sinne voisit niille ruveta perustelemaan, koska se on aika lailla järjen ulottumattomissa monesti tämä niiden ajattelu, että ne ei silleen lähde sitä järjellä helposti pohtimaan. Se on vain, että Jumala on olemassa ja piste. Sitten jos sitä alkaa keskustelemaan, niin siinä saattaa tulla vähän kummallinen tilanne helposti. Millaisista ihmisistä vapaa-ajattelijat koostuvat? No, mitä minulla on kokemusta tästä vapaa-ajattelijan liitosta, niin siinä, jos poliittiselta kannalta katsotaan, niin siinä aika paljon enempi vasemmisto edustettuna kuin oikeisto. Ja sitten kyllä, jos niinku puolueita vertailee, niin ateisteja on just enempi vasemmistopuolueista. Mä oon itse kokoomuslainen. Ja vähän niin kuin karsastan tätä konservatiivisuutta omassa puolueessa, mutta mä en sitten halua kuitenkaan vasemmistoon lähteä, koska sitten mä karsastan vasemmistossa hyvin paljon tämmöistä jotain muuta erikoista. Mikä oli kipeä asia, mistä joudut luopumaan siellä, kun luovuit uskonnollisuudesta ja ryhdyt ateistiksi? No siis, sehän oli mulle koko elämä tämä uskonto aikaisemmin. Se oli mulle keskeinen osa mun elämäntapoja. Mä kävin pari kertaa viikossa seuroissa ja mulla kaikki ystävät oli siellä. Ja siinä vaiheessa, kun musta tuli ateisti, niin mulla ei ollut käsitystä yhtään niin kuin siitä, että minkälainen elämäntapa minkälaiset kaverit mulle sopii sitten sen yhteisön ulkopuolelta. Ja mulla on pikkuhiljaa sitten alkanut kehittymään tämmöinen ihmissuhdeverkosto vasta sen jälkeen. Siitä on nyt suunnilleen 4 vuotta aikaa, kun tuli ateisti. Ja tämmöiset uskovaiset ihmiset on jäänyt aika taka-alalle, koska niiden harrastukset on aika paljon sen uskonnon sävyyttämiä sillä tavalla, että jos ei niin kuin muuten, niin sitten ne harrastustoverit on monesti uskovaisia. Tärkeä kysymys. Miten maailman syntyy? Siitä on ihan tieteellinen teoria. Alkuräjähdyksestä. Alkuräjähdyksestä? Kuka räjähti? Ei, nyt kun mä olisin tiedemies, mä olisin selittää tämän paremmin, mutta pyrotekniikot. Kuka räjähti? Siis haluaisin tietää. Kike? Se on niin vaikea kysymys, että vaikka kysyisi keneltäkin, niin kenelläkään ei ole kunnon vastausta. Että voi sanoa alkuräjähdystä sun muuta ja että on Jumala ollut kuitenkin ekana jostain tullut. Mä vaan uskon, että tässä ollaan, mutta mä en tykkää tästä uskonnon tuputtamisesta, että tossakin oli, että tämä kaveri oli joutunut, tai niin kuin oli käynyt näissä seuroissa ja muussa, niin siihen minäkään ei usko, että kun tullaan ovelle ja ruvetaan puhumaan, että nyt käänny uskoon tai tässä on tätä materiaalia lue. Se täytyy tulla omakohtaisesti ja se, mistä maailma on alkanut, niin Jumala on luonut sen. Sä oot varmasti eri mieltä. Kyllä.
Kaikesta.